No niin, päivää vaan kaikille. Kello hiipii kohta 12 vähän yli ja mitä mä sanon tässä, että kyllä videoa tulee, kun kysytään, että missä näemme video, missä näemme video. Kyllä ne piru tulee sieltä vielä, mutta siinä kestää, miten pitkä video se on, kun minä joudun sen muuttamaan sen videon editissä. Kun editti-ohjelmalla muutetaan se MPG4 muotoon omalle koneelle se video. Sitten kun se on siellä koneella valmiina, niin se editti ilmoittaa, että videosi on nyt valmis, että voit ladata sen YouTubeen. Sitten mä menen tänne, että luo video YouTubeen, menen omalle kanavalle ja sitten mä vasta lataan sen videon YouTubeen, kun se on ensiksi ladattu. Mitä pitempi video, niin sitä pitempään se lataa sitä meikäläisen koneelle sen tiettyyn formaattimuotoon sen videon. Sitten mä luikautan sen vasta sinne, että lähden lataamaan YouTubeen. Ymmärtäkääs tämä. Se ei tule sieltä niin kuin ennen, että kun se on editissä valmiina, editoituna, niin sitten mä laitan sieltä editistä, kun siellä on se mahdollisuus lataa video YouTubeen, mutta kun se ei toimi tällä hetkellä, se rallikaista sieltä, vaan se pitää ensiksi muuttaa omalle koneelle se video, ennen kuin se vasta voidaan lähteä lataamaan YouTubeen. Se pitää muistaa. Kaksi vaiheiden lataus meikäläisellä on tällä hetkellä. Ja se kestää, mitä pitempi video. Viimeksi, kun mä sitä video hinkkasin koneelle, sitä eilistäkin video, tunti 22 minuuttia mä hinkkasin sen ensiksi omalle koneelle. Kun se oli 40 minuutin video, niin sitä hinkattiin tunti 22 minuuttia MPG4 muotoon omalle koneelle. Ja sit vasta voin, kun se oli valmis, niin sit vasta voin laittaa sen lataukseen YouTubeen. Näin se vaan menee. Näin. Ja täällä on tämmöiset meiningit menossa. 56 minuuttia tulee puhdasta astioita. Tämmöistä meininkiä täällä tällä kertaa. Että kyllä videoita tulee, mutta kun niissä kestää ja miten pitempiä videoita, niin se kestää. Mä en voi sille mitään, kun ei ole sellaista rallikaistaa meikäläisellä laittaa YouTubeen videota. Mä laittaisin kyllä nopeasti, jos mulla olisi rallikaista, mutta kun mulla ei sellaista ole tällä hetkellä toiminnassa. Mä laittaisin videon tulemaan nopeasti rallikaistaa pitkin, että saman tien laittaisin sen videon menemään YouTubeen, jos mä pystyisin, että olen editoinut videon valmiiksi. Siinä on alkudemo tai alkuintro, lopputekstit, kaikki on videot katsottu, mitä pitää poistaa tai ei pidä poistaa, ääniraidat, kaikki on katsottu valmiiksi. Ja sitten, kun se on siinä edittipöydässä, niin siitä mä laittaisin jo luikauttaa sen ajan videon YouTubeen, että lähden lataamaan saman tien tekstillä ja spekseillä, kaikilla viesteillä, kaikilla mahdollisilla systeemillä YouTubeen, eikä minun tarvisi muuttaa sitä videoa MPG4 muotoon omalle koneelle ensiksi odottaa sitä, se muuttaa sen sinne muotoon ja sit vasta menen omalle kanavasivulle ja sitten sieltä ota video koneelta, lataa se YouTubeen, niin ei tarvisi tehdä sitä, jos mulla olisi rallikaissa toiminnassa, mutta kun mulla ei sitä ole, niin mä joudun tekemään kaksivaiheisen tallennuksen. Ensimmäinen tallennus koneelle ja toinen tallennus YouTubeen, niin siinä on kaksi vaihetta. Ei kun kolme vaihetta. Editointi, toinen kohta ladataan video koneelle, kolmas kohta ladataan video YouTubeen. Kolme kohtaa siinä on. Siinä olisi kaksi, oikeasti siinä on ollut kaksi ennen. Näin se vaan menee nyt tällä hetkellä. Pahoitteluni siitä, että se menee näin hitaasti tämä homma. Niin sen takia sitä ei tarvitse mulle sitten lässyttää sitä, että koska tulee video, se tulee aikanaan, vaikka kuinka kauan sitä kestää, vaikka menisi koko yksi päivä, että mä saan videon tubeen, niin se tulee. Se tulee kyllä. Niistä ei tarvi ihmetellä, että koska video tulee. Niin kuin hetki sitten tulee viestiä niin saatanassa, että koska tulee aamuvideo, koska tulee aamuvideo. Ne tulee aikanaan. Mä en voi sille mitään, jos ne kestää. Mulla ei ole nopeata mahdollisuutta laittaa YouTubeen videoita nyt tällä hetkellä. Ei vaan ole mahdollisuutta. Mä joudun kaksi vaihetta tekeen. Nyt ymmärrätte tämän, mitä mä selitän tämän nyt. Mä sanon tämän viimeisen kerran. Kaksi vaihetta minulla on. Ensimmäinen vaihe. Tai sanotaan, että siinä on kolme vaihetta. Se editoidaan ensiksi. Tai no sanotaanko montako vaihetta siinä on. Video on kuvattu. Ensimmäinen vaihe. Sitten mä ajan sen omalle koneelle. Toinen vaihe.
kolmas vaihe, mä lataan sen, editoin sen, edittikoneen, video on editoitu. Ensiksi video on kuvattu, se on yksi vaihe. Toinen vaihe on, että se ladataan koneelle, se on kakkosvaihe. Kolmas vaihe, se editoidaan, jos tarvii editoida. Sitten se ladataan, neljäs kohta, sitten se ladataan MPG4-morana omalle koneelle. Viides kohta, sitten se viitenä kohtana se lähdetään ajaan YouTubeen, sit kun se on valmis. Siinä on viisi kohtaa, mitä mun pitää ottaa huomioon, ennen kuin mä voin luikauttaa videon YouTubeen. Viisi kohtaa, ajatelkaa sitä. Viisi kohtaa. Ensiksi kuvataan video, sitten se ladataan omalle tietokoneelle, sitten se editoidaan se video, sen jälkeen kun se on editoitu, niin sitten se ladataan MPG4-muodolla YouTube omalle koneelle, ja viitenä kohtana sit se ajetaan vasta YouTuben omalta YouTube-sivulta. Viisi kohtaa mun pitää ottaa huomioon videon lataamisessa. Siitä jäisi yksi kohta pois, jos olisi rallikaista, mutta kun se ei toimi. Näin se vaan menee. Ei tässä sen kummempaa tälle aamun. Muistakaa tämä, jos te kyselette vielä, että koska tulee. Mä annan banaania niille, jotka vielä kyselee, että koska tulee video, niin siitä saa banaania tästä lähtien. Että siitä tulee banaania. Turha sitä kysellä, kun video tulee. Ja tämän sanon viimeisen ja yhden kerran tämän asian. Jos ei sitä moni ymmärrä, niin ei voi mitään. Näin se vaan menee. Nämä on ne speksit tällä hetkellä, miten mä videon laitan YouTubeen. Viisi kohtaa, millä se menee YouTubeen. Vielä kerran, jos ette ymmärrä. Ensimmäinen kohta. Kuvataan video. Sitten video otetaan muistikortin lukijalla tietokoneelle. Sen jälkeen se editoidaan edittiohjelmassa. Neljäs kohta, sitten se ladataan MPG4-muodolla omalle koneelle. Sen jälkeen, kun se on koneella, niin viides kohta se lähdetään lataamaan YouTubeen. Siinä on viisi kohtaa, mitä pitää ottaa huomioon, ennen kuin video saadaan päästään lataamaan YouTubeen video. Näin, viisi asiaa, mitä pitää ottaa huomioon, ennen kuin se video putkahtaa lataukseen YouTubeen. Näin. Mutta tämmöinen tapaus tällä kertaa. Ei tässä sen kummempaa, niin tässä, kun mä kännykällä tämän nyt sanon tämän jutun, laitan tästä luikauksella kännykällä, niin tässä ei tarvitse mitään näitä viittä elementtiä ottaa huomioon, vaan tässä otetaan vaan huomioon se, että kun on nopea nettiyhteys, niin sillä se luikahtaa sitten tästä. Luikahtaa nopeasti YouTubeen tästä. Mä laitan tämän saman tien tästä tulemaan, kun mä pistän vaan nopeasti tämän videon tulemaan. Niin tää tulee aika luikkaasti tää video tulee tästä kännykästä. Mutta mä en tällä hirveästi kuvaa. Mä oon sanonut, että mä en kännykällä hirveästi kuvaa. Nyt on hätätapaus kuvata video kännykällä. Kun ei moni oikein ymmärrä, että minkä takia mulla kestää noiden videoiden lataaminen. Niin se on se syy. Miksi meikäläisellä kestää videoiden lataaminen tällä hetkellä? Miksi kestää? Niin siinä on ne viisi syytä. Viisi syytä, miksi videon lataaminen kestää. Niin sen takia mä kerron teille nyt ne, että te ymmärtäisitte, te huutelijat, te kyselijät sieltä, että koska sitä videoa tulee. Näin, niin tässä on ne sitten ne syyt, miksi video kestää lataamiseen. Niin siinä on ne syyt, minkä takia videon lataaminen YouTubeen kestää. Kun siinä on viisi kohtaa, mitkä pitää ottaa huomioon, kun mä tällaisella kuvaan videon. Kun se on tässä muistikortilla, niin se ajetaan muistikortin lukijalla omalle tietokoneelle. Sitten kun se on siellä se video, sitten mennään edittiohjelmaan, editoidaan sitä. Sitten kun se on editoitu ja valmis, renderöity ja kaikki valmiina, niin sitten se joudutaan lataamaan vielä sillä tietyllä muodolla tietokoneelle. Ja sitten kun se on ladattu, valmis video, editoituna, ladattuna tietokoneelle, niin sitten vasta sitä päästään ajamaan sitä videoa YouTubeen. Eikä saman tien voida ladata sitä YouTubeen, jos ei siihen sille tehdä mitään. Sitten jos mä en tee sille mitään, niin mä saan sen aika saman tien, kun se on koneella otettu muistikortilta tällaisella muistikortin lukijalla tietokoneelle, niin sitten mä voin sen ladata saman tien siitä YouTubeen, jos mä en tee sille videolle yhtään mitään. Poistamatta videosta yhtään mitään, lisäämättä videoon mitään, tekemättä sille videolle yhtään mitään, vaan laittamatta videon sellaisena kuin se on
tuosta muistikortista otettu koneelle, niin sitten se voidaan laittaa saman tien tupeen, jos se halutaan niin, että se laitetaan saman tien tekemättä sille yhtään mitään sille videolle. Otettu. Tämmöisellä muistikortin lukijalla mä meikäläinen kaappaa videot muistikortilta, S-muistikortilta tonne omalle koneelle. Tällaisella otetaan ne koneelle, omalle koneelle ne videot. Ilman tätä mä en pärjäisi millään. Tällä minä kaappaan noi videot muistikortilta koneelle. Ja jos mä en sitten tee sille mitään, niin sit se saadaan nopeasti YouTubeen. Muuten sitä ei saada nopeasti YouTubeen, että tämmönen tapaus. Nyt te varmaan ymmärrätte, miksi videoiden lataaminen kestää sinne YouTubeen, niin mä kerron sen teille nyt. Tämä on viimeinen ainoa kerta, jos ei joku ymmärtänyt asiaa, niin sitten ei ymmärtänyt asiaa. Ja turha tulla tekstiviestillä tai millään missään muodossa kyselemään, koska video tulee. Ne tulee aikanaan. Vaikka ne kestäisi kuinka kauan, niin ne tulee silti. Näin. Mä en voi sille mitään, että ne kestää. Kun ei ole mitään semmoista rakettinopeutta, millä mä saan sen saman tien editoituna. Ja kaikki speksit ja kaikki laitettu sen, mitä mä haluan videon laittaa, niin sitten mä en saa sitä niin nopeasti YouTubeen kuin te haluatte. Mä en vaan saa sitä nopeasti. Se kestää aikansa. Mitä pitempi video, niin sitä enemmän se kestää. Näin. Se kestää sen yli tunti tai kaksi, melkein kaksi tai kolmekin saattaa mennä. Jos on 40-50 minuuttia video, jos on 40 minuuttinenkin video, niin siinä menee ainakin yli tunti. Menee yli tunti, kun mä saan sen omalle koneelle. Ja sitten vasta YouTubeen, niin siinä kestää. Mä en sille vaan voi mitään, kun on niin hidasta nettiyhteyttä, niin on niin hidasta, ei voi mitään. Ei ole nopeeta. Pahoitteluni siitä, mä en voi sinne mitään. Mutta nyt te tiedätte sen syyn, miksi video ei tule nopeasti. Te kyselijät siellä kyselette niin, että lähtee siitä, että koska tulee video. Ne tulee aikanaan. Ja piste. Siitä asiasta ei enää tarvitse keskustella. Asia on loppuun asti käsitelty. Videoita tulee, niin niitä tulee. Ja se on siinä. Näin. Tämmöinen tieto tällä kertaa. Että jos tämä nyt valotti sinun mieltä tai tietoasi, että miksi videoiden lataaminen kestää, niin tämä on se syy, miksi ne kestää. Ja näihin kuviin ja näihin tunnoihin, niin oikein mukavaa perjantaita kaikille. Pidä lippu korkealle ja tanko liukkaan, jos ei ole, että pitäkää toisistaan huolta. Ja kyllä videoita tulee sitten, kun tulee. Ei tarvitse kysellä, että koska tulee video, vaan ne tulee sitten, kun tulee näihin kuviin ja tunnelmiin.